Shalom! Jumalan runsasta, rikasta armoa ja rauhaa tähän sunnuntaipäivään ja alkaneeseen viikkoon. Eikö se sunnuntaista se viikko lähde käyntiin? Lähtee. Kellä lähtee sunnuntaista liikkeelle ja kellä maanantaista? Se vähän vaihtelee. Kalenteritkin eri puolilla, eri maissa vähän vaihtelee sen suhteen, että miten viikko, alkaako se sunnuntaista vai maanantaista, mutta alkaneelle viikolle joka tapauksessa tätä Jumalan runsasta ja rikasta armoa ja rauhaa. Mitä sä Jarkko sanoit? Rukoillaan ja rupatellaan. Ei se ollut rupatella, se oli joku toinen hauska sana. Se oli niin hauska, että mä oikein rupesi tuossa kovasti hymyilyttää. Se saattaa olla sun oma keksimä. Rupattelusta joku väännös. Joo, mutta rukoilla ja rupatellaan. Sehän on melkein niin kuin iltaseurojen nimi. Tulkaa tänne rukoukseen ja rupattelun iltaan. Mutta ei rupista kuitenkaan. Eikä nupista, eikä jupista. Kyllä tämä suomen kieli on hauska kieli. No. Se oli se siirtymäsana. Ja se siirtää meidät nyt sitten Jumalan sanan pariin. Eli Filippiläiskirjeen 4. luku. Ja sieltä, tämä on hyvin tuttu paikka, mutta se sydämelläni oli nyt tätä sunnuntaita varten. Ja niinpä sitten yritän kuuliaisesti jotakin siitä tuoda esille. Eli Filippiläiskirje, Paavalin kirjoittama kirje, ja sieltä se viimeinen luku, ja sitten viimeisestä luvusta ensimmäinen puolisko. Luen sen tässä alkuun ihan meille kaikille, voitte Raamatustanne sitä seurata myös. Rakkaat ja ikävöidyt veljeni, ja voi sanoa sisareni myös, te minun iloni ja kruununi, seisokaa siis lujina Herrassa, rakkaat. Euodiaa ja Syntykeä kehotan olemaan yksimielisiä Herrassa. Pyydän myös sinua, sinä todellinen työtoveri, auttamaan näitä naisia, sillä he ovat taistelleet evankeliumin hyväksi yhdessä minun sekä Klemenssin ja muiden työtoverieni kanssa, joiden nimet ovat elämän kirjassa. Olikohan tuo muuten Paavalin tapa, kun ohti nimet, niin kuitata se vaan, että ne on, Jumala tietää. Iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon, Herra on lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukoillen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Sitten vielä, veljet, kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa ja oikea, mikä puhdasta, rakastettavaa ja hyvältä kuulostavaa, jos on jokin hyve ja jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Mitä myös olette minulta oppineet ja saaneet, mitä minulta kuulleet ja minusta nähneet, sitä tehkää. Niin rauhan Jumala on oleva teidän kanssanne. Kiitos Jumalalle hänen sanastaan. Tässä yksi sellainen johtoajatus tässä 4. luvun puoliskossa. Tietysti voitaisiin puhua ilosta, ja siitä voisi nostaa montakin teemaa esille. Ilo on Filippiläiskirjeessä yksi tällainen suuri teema, jota Paavali toistuvasti tuo esille. Mutta ajattelin tällä kertaa, että otetaanpa näkökulmaksi tähän lukuun rauha. Rauha. Kaikki kaivataan rauhaa. Jouluevankeliumia
evankeliumista kun luetaan, niin siellä tulee rauha esille. Suomessa muistan vieläkin nuoruudessa, kuinka meillä oli sellainen hetki, kun Suomeen muutettiin, niin kuunneltiin jouluna joulurauhan julistus. Ja piti TV:n ympärille kokoontua joulupuuron kanssa ja sitten katsoa se joulurauhan julistus. Ja se otettiin vakavasti Suomessa, se joulurauha. Rauha on keskeinen asia ja kun meillä on rauha sydämessä, niin me tiedetään kuinka merkittävä se asia se on. Ja se tiedetään, kun sitä peilataan rauhattomuutta vasten. Silloin kun kaikki on ok ja sopusuhtaista ja sopusointuista ja rauhallista, niin sitä ei edes tajua sitä rauhan merkitystä. Sen tajuaa vasta sitten, kun jokin rikkoo tämän rauhan. Ja mitä ovat sitten nämä asiat, jotka rikkovat meidän rauhaamme? Jotka häiritsevät meidän rauhaamme, jotka ryöstävät meiltä rauhan? Paavali tässä tuo esille tässä 4. luvussa sellaisia asioita, jotka on näitä rauhan ryöväjiä ja rauhan rikkojia. Ja tietysti lähtökohtaisesti täytyy sanoa, että kaiken tämän pohjalla, se perusta, se rakentuu sen päälle, että meidän suhteemme Jumalan kanssa rikkoutuu ja sen tähden on rauhattomuutta. Sen tähden maailma on täynnä rauhattomuutta. Mutta se hyvä uutinen meillä kristityillä, joka me tiedetään siis kristittyinä, on, että Jeesus Kristus tuli, eli julisti, näytti todeksi, mitä on elää rauhassa Jumalan kanssa, eikä vaan jättänyt sitä siihen, vaan kuoli ristillä, jotta kaikilla ihmisillä voisi olla rauha Jumalan kanssa. Eli hän sovitti ihmisen luoja Jumalan kanssa. Tämä on se hyvä uutinen. Meidät on sovitettu Jeesuksen Kristin ristin kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Meidät on sovitettu ja niinpä me olemme nytten tämä sovituksen evankeliumin julistajia ja esille tuojia. Eli vasta sitten kun rauha Jumalan kanssa on korjattu, korjaantunut ja käsitelty, eli käännytty Jeesuksen puoleen, otettu vastaan tämä uusi elämä, tämä rauha, jota Jeesus tarjoaa meille Jumalan kanssa, niin voidaan vasta lähteä todellisuudessa sitten muita aspekteja rauhan suhteen tarkastelemaan ja laittamaan kuntoon. Kaikki lähtee siis liikkeelle siitä. No sitten, Paavali tässä 4. luvussa ottaa pari naista esimerkiksi. Tuosta voisi tietysti sanoa monta asiaa. En tiedä, miksi hän nyt naiset tässä ottaa esille. Mutta siellä on kaksi naista tässä yhteisössä, joiden välillä on enemmänkin kuin pelkästään vähän kismaa. Euodia ja Syntyke. Ja niinpä hän sitten ottaa tämän heidän välisen rauhattomuuden esille esimerkkinä myös muille siitä, että miten käsitellä seurakunnan sisällä olevia erimielisyyksiä. Miten käsitellä silloin, kun ihmisten välille tulee asioita, jotka vievät tämän yksimielisyyden ja tulee erimielisyyttä, eri puraa, erilleen vetoa, ja ihmiset eriytyvät sen sijaan, että he olisivat yhdessä ja yksimielisesti sopuisasti tulisivat toinen toistensa kanssa tekemisiin. Eli miten toimia sitten tämän rauhan rikkomisen kanssa, kun joku toinen rikkoo rauhan, eli ihmissuhteisiin tulee rauhattomuutta ja erilleen vetoa. Mielenkiintoista huomata, että Paavali ottaa asian suoraan ja avoimesti esille. Eihän tässä yritä häpäistä ketään, vaan voisi kuvitella, että kyseessä on sellainen tilanne, sellainen tapaus, joka on kaikkien yleisesti tiedossa. Se on varmasti ryöpsähdellyt esille tämä riitaisuus seurakunnan keskellä, yhteisissä kokoontumisissa. Kaikki tietävät, mistä on kyse. Kaikki ovat saaneet osansa. Ehkä siellä on yritetty värvätä
Euodia on yrittänyt värvätä omaa leirinsä porukkaa ja Syntyke on yrittänyt omaa leirinsä saada puolustajia tässä riitatilanteessa. Tämä siis häiritsee koko seurakuntayhteisön elämää tämä asia. Ja niinpä Paavali ottaa sen sitten suoraan ja avoimesti esille. Onko sitä muuta tapaa muuten itse asiassa riita-asioita käsitellä kuin suoraan ja avoimesti? En tarkoita sitä, että jos minulla on vaimoni kanssa niin jokin riitatilanne, että nyt seurakunnan keskelle tulisin sitä avoimesti käsittelemään, mutta hänen kanssaan ottaisin sen suoraan ja avoimesti esille. Tai jos sattuisi sillä tavalla, että Pertti ja minun välille tulisi jotakin kismaa, niin eihän siinä muuta vaihtoehtoa kuin Pertille suoraan ja avoimesti. Ehkä pienen etäisyyden päässä, se on niin iso mies tuo Pertti, että kädenmitään ulottumattomissa. Mutta suoraan ja avoimesti asia on otettava esille. Miten se sitten tehdään? Se on se taito, eikö vain? Helppohan sitä suoraan ja avoimesti on asioista alkaa puhua, mutta millä tavalla sen tekee? Koska se voi ennestään jo tulehtunutta tilannetta lisää niin kuin heittää tulta siihen pesään niin sanotusti, ja niin että se oikein ilmileikkeihin pääsee syttymään. Tai sitten se osataan tehdä sillä tavalla taidollisesti ja sävyisesti, että se itse asiassa edistää sitä sopua ja rauhaa. Paavali tässä vaiheessa, ottakaa huomioon, tämä ei ole kirjeen alkuvaihe. Tämä ei ole niin kuin kirjeen alku, tämä ei ole mikään kirjeen alkutervehdys, mutta koska hän on tämän asian ottamassa esille, ajattelen, niin hän aloittaa sen asian esille ottamisen, eli tämän riitakysymyksen käsittelyn, hän aloittaa viittaamalla ja puhuttelemalla heitä seuraavalla tavalla. Rakkaat ja ikävöidyt, sisaret ja veljet. Te minun iloni ja kruununi. Seisokaa siis luina Herrassa, rakkaat jälleen, tulee esille. Eli kun hän alkaa käsitellä tätä vaikeaa asiaa ja tilannetta, niin hän muistuttaa heitä siitä, että mikä on hänen asenteensa, mikä on hänen mielensä, mikä on hänen sydämensä heitä kohtaan. He ovat hänelle arvokkaita, rakkaita, läheisiä ihmisiä. No samahan se on Veerankin kanssa. Kyllä se paljon paremmin se keskustelu sujuu, kun sanoo, että voi rakas. Ja sitten menee asia. Sen sijaan, että naama irveessä ja otetaan asia esille. Rakkaat ja ikävöidyt. Eli hän erottaa ihmiset siitä asiasta ja tuo selkeästi esille sen, että kuinka hän arvostaa ja rakastaa näitä ihmisiä ja kuinka hän, niin. Ja sitten se asia on sitten niin kuin ikään kuin toissijainen, mutta koska se vaikuttaa kaikkeen muuhun, niin ei sitä voi olla käsittelemättä eikä sitä voi olla tuomatta esille. Mutta ensin puhutellaan ihmistä. Ymmärretään, että me ollaan ihmisen kanssa tekemisissä, Jumalan luoman ihmisen kanssa tekemisissä. No tämä nostaa sitten sellaisen jännän kysymyksen, mielestäni hassun kysymyksen. Voiko usko veljeä sisaria rakastaa liikaa? Koska Paavalihan on tässä aiemmin kirjeessä tuonut esille parinkin otteeseen ja tässä ihan edellisessä luvussa muun muassa selkeästi sanonut seuraavalla tavalla, että mikä minulle oli voitto, sen olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi, niinpä minä luen kaiken tappioksi. Tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen minun Herrani tuntemisen rinnalla. Hänen tähtensä olen menettänyt kaiken ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristukseen ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli kaikki luetaan tappioksi Kristuksen Jeesuksen tuntemisen rinnalla. Mutta tässähän sitten kuitenkin puhuttelee näitä rakkaita ja ikävöityjä veljiä ja sisaria hänen ilonaan ja kruununaan. Eli onko tässä nyt ristiriita vai onko mennyt vähän överiksi Paavalilla, että liioitteleeko hän? No vastaus yksinkertaisuudessaan olisi, että ei. Kumpaankin kysymykseen.
ei ole mennyt överiksi, eikä voi liikaa rakastaa. Eikä hän liioittelekaan siinä. Ajatellaan äitiä lapsensa kanssa. Eihän sillä rakkaudella ole rajoja. Se rakkaus on niin kohdistunut siihen lapseen, se on ylenpalttista sivusta seuraajan mielestä ja jopa sellaista vähän lapsellista ja naurettavaa välillä. Se äidin rakkaus uutta vauvaansa kohtaa. Samaa rakkautta Jumala tuntee meitä kohtaan. Eikö se ole ihmeellistä? Ajattelee äitiä pienen vauvan kanssa. Niin Jumala tuntee vielä syvempää ja vielä kokonaisvaltaisempaa rakkautta meitä kohtaan. No eihän silloin meidän rakkaus toisiamme kohtaan voi koskaan mennä yli. Koska Jumala, niin kuin kuultiin viime sunnuntaina Katrinan hyvästä sanasta, Jumala on rakkaus ja hän on kaiken rakkauden alku. Eli kaikki rakkaus tulee häneltä, eli kaikki todellinen rakkaus, mitä meillä on osoitettavana toisiamme kohtaan, niin se on lähtöisin Jumalasta, jolloin ei sitä voi liikaa olla. Ei voi sisaria ja veljään rakastaa liikaa. Silloin, jos ihmisistä... Jos he alkavat kilpailla Kristuksen suhteen hänen asemansa kanssa ja sen suhteen, että mistä me saamme meidän ilomme. Eli me sijoitammekin ilomme lähteeksi ihmisen. Silloin siitä tulee meille tappio. Ja silloin nämä ihmiset on luettava meille tappioksi, koska ne riistävät meiltä sen kaikkein arvokkaimman ja tärkeimmän ja aidoimman Kristuksen itsensä. Eli on se sitten se, että me vertaamme toisiamme muihin. Tai on se sitten se, että me odotamme joltakulta ihmiseltä sitä palautetta, joka tuo meille sitä arvon tunnetta tai hyvän olon tunnetta tai mitä se sitten onkaan. Niin silloinhan he ovat syrjäyttäneet Kristuksen. Eikö vain? Ja silloin se voidaan ajatella, että se on silloin meille tappio. Mutta... Kun me ajatellaan kanssa veljämme ja sisariamme, niin se ilo, mitä koemme ja saamme heistä, sehän johtuu siitä, mitä Kristus on hänessä tehnyt. Minä iloitsen Jarkosta. Hän on minun iloni. Kun minä näen sen työn, mitä Jumala on tehnyt ja tekee jatkuvasti hänessä. Ja sama pätee teihin kaikkiin. Eli silloin en voi rakastaa liikaa teitä. Koska minä rakastan teitä Jumalan luomistekona, luomistyönä. Minä rakastan sitä kaikkea hyvää, mitä näen teissä. Sitä, mikä ilmentää Kristusta. Eli kaikki se, mikä ilmentää Kristusta, niin sehän korottaa Kristusta. Halleluja. Niinpä saan iloita teistä ihan kuulkaa. Niin, että jostakusta saattaa sivusta seuraten tuntua, että johan on lapsellista. Mieluummin niin päin. Eikö vaan? Mieluummin niin päin. Minun iloni ja kruununi. Iloni ja kruununi. Kruununi, mitä se tarkoittaa kruununi? No sehän viittaa tietysti tässä asiayhteydessä, miten Paavali sitä kruunusanaa käyttää muuallakin, niin palkintoon. Se on sellainen seppele. Sellainen voittopalkinto. Eli kun me ajattelemme toisia, mitä Paavali ajattelee tässä filippiläisiä, niin hän käsittelee heitä aivan kuin sellaisena palkintona. Eli todistuksena. He ilmentävät jollakin tavalla sitä, miten hän on onnistunut rakastamaan heitä. He ovat todiste hänen rakkaudestaan muita ihmisiä kohtaan. Eli voittopalkinto siinä mielessä. Hänen kruununsa. Ja kun me, ja moni teistä on vaeltanut yhdessä jo uskon tielläkin pitkään, niin me kaikki vaikutamme toisimme, eikö vain? Ja niinpä kun huomaamme jotakin hyvää, mitä Jumalan henki ja sana on päässyt tekemään toisessa ihmisessä, niin me saamme tuntea sitä iloa. Koska voimme ehkä jopa ajatella sillä tavalla, että se, että olen 38 vuotta kestänyt ja sietänyt ja enemmänkin kuin sietänyt, aluksi oli vaan sitä sietämistä. Mutta sitten Kristus pääsi tekemään minussa työtään ja minä aloin aidosti välittää.
ja kokea myötätuntoa ja lempeyttä ja hyväksyntää ja rakkautta ja iloa tätä ihmistä kohtaan. Ja niinpä se sietäminen, joka on se alintaso, niin se kasvoi ja se muuttui ja kehittyi. Ja nytten minä näen hänet ilonani ja kruununani. Koska hän on jollakin tavalla pienellä osalla, pieneltä osaltaan, todiste minun rakkauteni kestäväisyydestä. Ja siitä, miten tämä yhteinen rakkaus seurakunnan keskellä vaikuttaa meistä jokaiseen sillä tavalla, että me voimme kasvaa Kristuksen tuntemisessa ja Kristuksen kaltaisuudessa. Onko se ok ajatella tällä tavalla, eikö vai? Kun te katselette ympärillenne, niin te voitte ajatella, että te olette myös toinen toistenne ilo ja kruunu. Ai että, se saa vähän katsomaan toisiamme eri näkövinkkelistä ja erilaisten silmälasien läpi, eikö vaan? Joo, näinkin voi toisiaan katsella. Okei. Okay. Eli kun Paavali tässä käsittelee tätä ongelmaa, tätä eripuraa, tätä konfliktia, tätä rauhan rikkonutta, tulehtunutta ihmissuhdetta, hän ottaa asian esille suoraan ja avoimesti, mutta rakkaudellisesti. Täynnä rakkautta ja arvostusta koko sitä seurakuntaa kohtaan. Euodiaa ja Syntykeä kohtaan, jotka ovat kaikkein tässä keskipisteessä, kuin myös niitä ihmisiä kohtaan, joihin tämä on vaikuttanut. Hyvin negatiivisellakin tavalla, häirinnyt heidän elämäänsä ja seurakunnan sisäistä rauhaa. Mutta kaikkia kohtaan hän kokee tätä rakkautta, rakkaat ja ikävöidyt. Se on voimakasta kieltä, ei kookki. Että hän oikein ikävöitse, hän itse asiassa aiemminkin täällä kirjeessään siellä ensimmäisessä luvussa, kun hän puhuttelee heitä, hän puhuu siitä, kuinka hän ikävöitsee. Ja monesti, kun hän kirjoittaa seurakunnille, joiden parissa hän on tehnyt työtä, niin hän tuo esille sen, kuinka hän ikävöitsee ja kaipaa heitä. Oikein sillai syvällä tavalla kaipaa näitä uskoveljiä ja sisaria. Te olette minun sydämessäni, siellä ensimmäisessäkin luvussa hän sanoo. Kantaa heitä sydämessään. Ja sitten ilo ja kruunu. Sitten tulee se sellainen näitä tällaisia merkittäviä pikkusanoja. Siis, rakkaat ja ikävöidyt vielä niitä, minun iloni ja kruunu, seisokaa siis lujina Herrassa, rakkaat. Eli siis-sana viittaa siihen, mitä on edellä käyty läpi. Ja varsinkin nämä aivan sit tätä välittömästi edeltäneet jakeen. Mutta meidän yhteiskuntamme on taivaissa. Ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi. Hän muuttaa meidän alennustilansa olevan ruumiimme kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi sillä voimallaan, jolla hän myös kykenee alistamaan kaiken valtaansa. Eli kun kaikesta tästä johtuen siis, seisokaa lujina Herrassa. Sama kehotus, mikä siellä Efesolaiskirjeen lopussa tulee toistuvasti esille, eikö vain? Seisokaa siis lujina Herrassa. Rakkaat ihmiset. Myös Euodia ja Syntykeä. Seisokaa lujina Herrassa. Ne teistä, jotka olette johon tämä tilanne on vaikuttanut, jotka olette ehkä, katsotte sitä hyvin monellakin tavalla, koette erilaisia tunteita näiden ihmisten suhteen ja tämän asian suhteen, niin seisokaa lujina Herrassa. Eli kiinnittäkää mielenne Herraan. Tämän kaiken keskellä, kaiken tämän eripuran, kaiken tämän kaaoksen, kaiken tämän negatiivisuudenkin keskellä, yrittäkää ja pitäkää mielenne Herrassa kiinni. Eli Paavali haluaa nostaa ja ylentää ihmisten mieliä.
Silloin kun joku on käymässä vaikeita asioita läpi tai haastavia ajan jaksoja tai haastavia henkilökohtaisia asioita tai saattaa olla, että ihmissuhteissa on isoja haasteita, ongelmia, vaikeuksia, niin silloin me tarvitsemme veljeä sisällä, jotka ylentävät meidän mielemme, kohottavat meidän mieltämme Kristusta kohtaan. Koska me tiedetään, miten käy silloin, kun on asioita, joita me kannamme sydämellä, me, jotka ovat vaikeita tai jotka ovat huolia, murheita, ongelmia, ne vievät meidän huomiomme. Se on vaan se, miten me ihmiset toimimme. Se on se, miten me selviydymme. Me laitamme kaikkemme, koko energiamme, keskittymisemme tämän ongelman hoitamiseen. Jotta me saisimme sen selvitettyä, että pääsisimme tämän vaikean ajanjakson läpi jollakin tavalla. Ja niinpä me tarvitsemme muita, jotka tulevat lempeästi ja rakkaudellisesti muistuttamaan meitä, että seiso lujana Herrassa. Ja niin kuin Paavali tässä sitten myöhemmin oikein selkeällä tavalla tuo esille, että mitä se tarkoittaa se Herrassa lujana seisonne. Ajatelkaa sitten vielä kaikkea, mikä on totta ja kunnioitettavaa ja oikeaa, mikä puhdasta, rakastettavaa ja hyvältä kuulostavaa. Jos on jokin hyvä, jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Koska tämä kaikki on Kristuksen mielenkaltaista. Tämä kaikki ylentää teidän mielenne kohti sitä taivaallista, sitä yhteiskuntaa, mistä me olemme kotoisin. Ja mistä me odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi. Kiinnittäkää mielenne siis Herraan, olkaa lujia Herrassa. Ja sitten, kun hän käsittelee tätä ihmissuhde rauhattomuutta, niin hän kehottaa heitä olemaan yksimielisiä. Jälleen missä? Herrassa. Yksimielisiä Herrassa, mutta hän kehottaa. Hän ei käske. Jälleen se sävy, millä tavalla me tuomme asiat esille, millä tavalla me käsittelemme vaikeita tilanteita, ihmissuhdeongelmia. Se sävy. Hän ei sano, että niin kuin hän voisi apostolin arvovallalla, hän voisi käskeä. Se kirje Filemonille, sielläkin Paavali sanoi, että minä voisin käskeä. Mutta sitten hän käyttää tätä aivan samaa sanaa, mitä hän käyttää tässä. Kehotan. Kehotan. Vetoan. Pyydän. Eli mikä on se silloin se asetelma? Jos käskee, se tapahtuu tällä tavalla. Mitä hän oli juuri tehnyt? Ylentänyt heidän mielensä Herraa kohti. Ja mistä asemasta se täytyy tehdä? Täältä käsin. Ja niinpä kun hän jatkaa, niin hän jatkaa sitä samasta asemasta käsin. Ylentäkää mielenne Herraan. Seiskää lujina Herrassa. Ja hän jatkaa samasta asemasta käsin. Kehotan teitä. Minä kehotan teitä. Olkaa yksimielisiä Herrassa. Eli se sävy ja se asema, mistä kulmasta hän lähestyy Euodiaa ja Syntykeä, niin on ratkaisevaiko vai? Vilma siellä nyökyttelee, että muista isä seuraavan kerran, kun mua tuut käskemään. Kehottaa. Hän tulee rinnalle. Eikö se ole se, miten se Pyhä Henkikin toimii meidän kanssamme? Kun Pyhä Henki nuhtelee meitä, kun Pyhä Henki synnyttää tällaista parannuksen teon mieltä, niin miten hän tekee sen? Tulemalla rinnalle. Parakleetti. Hän tulee meidän rinnallemme, tueksemme, rohkaisuksemme, ja sitähän Paavalikin tässä tekee. Hän rakastaa heitä, ja tästä rakkaudesta käsin hän kehottaa. Ja sitten se kaikki tapahtuu, se yksimielisyys on Herrassa. Se on hyvä muistaa, Efesolaiskirjassakin siellä 4. luvussa, kun Paavali käy näitä asioita läpi, niin katsotaanpa se nopeasti tähän näin. Niin hän kirjoittaa, minä joka olen vankina Herran vuoksi kehotan siis teitä vaeltamaan saamanne kutsumuksen arvoisesti. Samaa hän tekee tässä. Muistuttaa Euodiaa ja Syntykeä kuin muitakin seurakuntalaisia katsomaan Herraa ja muistamaan kutsumuksensa. Ja mitä se tarkoittaa sitten tämä kutsumuksen arvon mukaisesti vaeltaminen? Olkaa kaikessa nöyrinä,
lempeinä, pitkämielisinä, kärsien toinen toistanne rakkaudessa. Pyrkikää rauhan yhdyssiteen avulla. No, se oli nyt rikkoutunut. Mutta tämä olisi se ideaali. Pyrkikää rauhan yhdyssiteen avulla säilyttämään hengen ykseys. Yksi ruumis, yksi henki, niin kuin teidät on kutsuttukin yhteen ja samaan toivoon, jonka te kutsumuksessanne saitte. Yksi Herra, yksi usko, yksi kaste, yksi Jumala ja kaikkien Isä, joka on yli kaikkien, kaikkien kautta ja kaikissa. Eli yksi, olkaa, kehotan teitä yksimielisyyteen Herrassa. Eli Herra on se yksimielisyyden side ja lähde, eikö vaan? Kaikki, meillä on niin paljon muita asioita, joista me ajatellaan eri tavalla ja kaiken maailman asioita, joista me saammekin ajatella jopa eri tavalla. Ja meidän tarvitse ajatella kaikesta samalla tavalla, mutta kunhan olemme yksimielisiä Herrassa toinen toistemme suhteen, eikö vain? Eli toimimme rakkaudellisesti, koska Herrassa me olemme yhtä. se on fakta. Se on se asema, missä me olemme. Me olemme Herrassa yhtä. Se on sama, mitä mä ajattelen jostakusta muusta uskovelestä ja sisaresta. Todellisuus Jumalan silmissä on, että Jeesuksessa, Kristuksessa minä olen yhtä hänen kanssansa. Sen takia se pitäisi olla avioliitossakin vaikeaa mennä nukkumaan riitasena. Koska me olemme yhtä. Me olemme yksi. Vaimo ja mies keskenään. Uskon sisarana ja velinä, me olemme yksi. Herrassa. Ja kun me muistamme sen, niin onhan siinä nyt vaikeaa sitten oikein niin kuin tällä tavalla jatkaa sitä elämää. Sen takia Paavali muistuttaa näistä asioista. Ei hän puutu siihen, mikä oli se riidan aihe ja mistä he nyt riitelivät ja katsotaas nytten sitten tämän riita-asian ja kaikki eri näkökulmat ja puolet ja yritetään sovitella ja saada teidät näkemään asiaa samasta näkökulmasta. Ei, te olette sisaria ja veljiä Herrassa. Se on se lähtökohta, mistä käsin sitten lähdetään katsomaan sitä muuta, kaikkea sitä muuta. Ja sitten hän vielä muistuttaa, te olette yksi Herrassa ja te olette vielä yhteistyötovereita evankeliumin hyväksi. No sitähän me olemme kaikki seurakunnassakin, eikö vaan? Me olemme saman evankeliumin hyväksi, teemme työtä yhdessä. Senkin kun muistaa, niin se on niin kuin rintamalla, niin kyllä se sota nopeasti hävitää, jos siellä lähtee kovasti eripuraisuutta tulee. Joukkueen keske, eikö vaan? Joukko-osaston keske. Kyllä siinä tarvitaan sitä yhteyttä ja että voi luottaa siihen, että hän turvaa minun selustani ja minä turvaan hänen selustansa. Mikä tahansa joukkueen laji, jos jotakin joukkueen lajia pelannut, niin tietää, että se on joukkueen lajissa menestymisen yksi aivan ehdoton kulmakivi. Te olette siis yhdessä taistelleet evankeliumin hyväksi, minun ja Klemenssin ja muiden työtoverieni kanssa, joiden nimet ovat elämänkirjassa. Hän muistuttaa jälleen Euodiaa ja Syntykeäkin tästä. Teidänkin nimenne on elämänkirjassa. Molempien teidän nimet, elämänkirjassa. Hallelujaa. Se asema on varma. Eikö ole mielenkiintoista, että Paavali tässä, vaikka ilmeisesti on hyvin sellainen niin kuin ankea ja vaikea tilanne näiden kahden välillä, niin eivät he ole asemaansa menettäneet Paavalin mielestä. He ovat edelleen Herrassa yksi. He ovat edelleen, voivat jatkaa taistelua evankeliumin hyväksi, kunhan saavat vaan hommat nytten sovittua ja tilanne rauhoitettua. Ja heidän molempien nimet on yhä edelleen elämänkirjassa. No kumpi on tärkeämpää? Se riitakysymys vai se, että nimet jatkuvat, että nimet jatkuvasti saavat olla siellä elämänkirjassa? Näin. Okei. No niin, siihen menikin vähän enemmän aikaa kuin ajattelin.
Sitten on nimittäin se rauhaton mieli ja rauhaton sydän. Eli rauha Jumalan kanssa, rauha uskoveljeen sisarten kanssa ja sitten rauha oman itsensä kanssa. Eikö vai? Siihenkin Paavali tässä tuo selkeästi kehotusta. Hän sanoo, iloitkaa aina, ei olosuhteissa, ei vaikeus, ei kaikkea kun sitä katsoo, niin kyllähän se ilo riistää. Ei sille voi mitään. Uutisia pelkästään kun seuraa, niin se riistää ilo. Niin. Mutta iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin sanon iloitkaa. Vieläkin sanon iloitkaa. Se voisi tulla sellaisella pienellä nuotilla jo vaan. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Taas menee vähän ikään kuin takaisin siihen, että mitä kaikkea siellä nyt on tapahtunut. Lempeys. Ei riitaisuus, vaan lempeys. Ja teillä on mahdollisuus, koska teillä on riita, nyt itsessä todistaa lempeydestänne. Eikö vaan? Tulkoon lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on lähellä. Tuo on mielestäni se avain tässä kaikessa. Tämän koko, kaikkien näiden jakeiden avain omassa mielessäni on tuossa. Herra on lähellä. Jos minä muistan, että Herra on lähellä, se tuo sellaisen Herran pelon. Se tarkoittaa sitä, että myös on tuomio. Eikö vain? Ja silloin en minä voi kohdata Herraani, jos minulla on riita menossa uskovelin tai sisaren kanssa. Herra on lähellä, mutta se tuo myös sen lohdutuksen. Herra on lähellä. Niin kuin psalmissa 23. Kun minä muistan, että Herra on minun kanssani. Herra on tässä minun kanssani, kaiken tämän keskellä. Herra on minun kanssani. Hänen vitsansa, hänen sauvansa, pimeässäkin laaksossa. Hän minua johtaa, hän minua vie eteenpäin. Herra on minun kanssani. Herra on lähellä. Siinä on se lohdutuksen aspekti myös. Ja sen tähden, että Herra on lähellä, älkää riidelkö keskenänne sinne edeltävään. Eli tämä niin kuin ikään kuin toimii saranana tässä. Ja koska Herra on lähellä, älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa kaikki murheenne, huolenne, ahdistuksen lähteenne, kaikki hänen tietoonsa kiitoksen kanssa. Se on niin kuin lapsi, joka tulee kotiin koulusta ja on vähän kireä ja ymmyrkäinen ja sellainen. Ja sitten pitää sinne iltaan asti odottaa, kun äiti menee peittelemään. Ja lapsi tiedostaa, että äiti on lähellä. Ja sitten hän alkaa avautua ja kertoo, mitä tapahtui koulussa. Ja miten se on vaivannut häntä ja miten se on ahdistanut häntä. Ja sen tähden hän sitten oli vähän sellainen sun tällainen. Mutta se vaati sen, että hän sai kokea, että äiti on lähellä. Herra on lähellä. Viekää siis kaikki asianne hänen tietoonsa kiitoksen kanssa. Älkääkä sen tähden, hän voi sanoa, älkää olko mistään huolissanne. Herra on lähellä. Taivaan Isä, me kiitämme siitä, että sinä olet todellinen ja sinä olet meitä lähellä jo nyt. Vaikka me odotammekin vielä, että sinä Jeesus Kristus taivaasta tulet meidän vapahtajaksemme, että saamme nähdä sinut kasvoista kasvoja, saamme oikein astua täysin sisälle siihen pelastukseen, johon meidät olet pelastanut ja vapauttanut. Niin Herra, nyt jo saamme elää tietoisena täysin siitä, että tässäkin sinä olet meidän lähellämme. Tässäkin ajassa kaikkien niiden asioiden, murheiden, huolien, ongelmien, kaikkien niidenkin asioiden suhteen, jotka ehkä tuovat eri puraa tai vievät erilleen läheistemme kanssa, niin kaiken senkin keskellä sinä olet lähellä. Ja me saamme turvata sinuun, me saamme pyytää sinulta viisautta, me saamme pyytää sinulta apua. Me saamme kaiken tuoda sinulle ja kaikessa toimia sinun kanssasi. Muistan, että sinä olet meidän kanssamme, kun olemme toinen toistemme kanssa tekemisissä. Ja sinä olet meidän kanssamme siellä illan pimeässä yksinäisyydessä, kun ne huolet ja murheet alkavat hyökyvirran tavoin täyttää sieluamme. Herra, sinä olet meidän lähellämme. Kiitos ja ylistys siitä.